Chocolate Monster. Hello! Moi! Tänään mulla on täällä jälleen spessu vieras, nimittäin mun pikkusisko on Ellu. Elina. Koska hammaslääkärikäynnit on nykyään niin halpoja, kun on täysi-ikäinen, niin joutuu niistä maksamaan, niin mä päätin, että ois aivan täydellistä maistella jouluherkkuja. Mutta tota noin, ette nyt näe mitään. Esitellään. Ei esitellä herkkuja, mennään vaan randomisti. Aloitetaan näistä. Nää on 12 minitummaa ja maitosuklaalevyä. Minisuklaalevyjä. Kuulostaa täydelliseltä, eikö niin? Tykkäsä tumman suklaasta? En. She's a baby. Siis tykkään, mutta vaan panda. Täällä on milk chocolate, milk chocolate, milk chocolate, ja se on eri makuja. No niin, syöttejä, kattokaa. Ja siis joo, mulla on muuten kultapanda haalari päällä, koska I'm feeling cozy. Aloitetaan tästä inkivärisuklaasta. Kattokaa, kun syöttejä nää on! Olkaa pitkä. Nää sulaa nää suklaakkeet, mikä on tosi kuuma. Mä tykkään tästä. Mä jotain sellaista jo maistan. Mä muistan, että mä maistan jotain sellaista. Butterscotch. Tos maistuu niin kuin voi. Mä tykkään tuossa enemmän kuin mitä se sama. Otetaan seuraavaksi tää tosi tumma suklaa. Oletteko koskaan maistunut 100% suklaata? Minä oon. Se on ihan kamalan makusta. Se ei niinku... Se ei vaan mee, se on Mut siis 70% olisi paha. Aika hyvä. Okei, valitse seuraava. Seuraavaksi meillä on milk chocolate with 37% chocolate. I like it. Ihan perusmaitosuklaa. Mut jotenkin ehkä hennomman makunen kuin vaikka joku pandan maitosuklaa. Seuraavaksi jälleen tumma suklaa. Tässä on pähkinöitä. Todella ristiriitaiset fiilikset. Mä en tykkää tästä. Joo, sama. Viimeinen on sama kuin toi äskeinen Ellu, mut maitosuklaalla. Mä yritän tunkea sen sisään. Niela sen jo. On toki parempaa. Parempi ainakin kuin... Missä tää? No. Kaiken kaikkiaan. Mä kyllä sanoisin, että tää on sellainen suklaapakkaus, joka olisi niinku hyvä jollekin isovanhemmalle joululahjaksi. 3/5. Ihan ok, 3/5 kanssa. Tää on sellainen kiva niinku pieni treat for yourself. Juoma. Juoma. Juomana meillä on tää Jaffan uutuuslimppari. Onnekseni en oo vielä tätä maistanut, vaikka on tehty mieli maistaa. Jouluomena. Tää siis tää nimi ei oo yhtään lupaava. Ei yhtään. Ei oo. Ei niinku mitään haju, miltä tää vois maistua. Minä olen se vahva tänään. Smells like pommak. Pommakille tuoksuu. Ja näyttää kuin pommak. Mä luulen, että olisi ollut punaista, mutta oranssia. Kipis. Mä naurattaa nyt. Ihanko oikeesti? Mikä pitäisi olla joululimppari? Tää ei oo joululimppari. No niin, kamera off. Tää ei oo joululimppari. I'm so disappointed. Kyllä tää on hyvä. Onhan toi hyvä, joo. Mut... Tää ei oo ollenkaan omena. Ja tää ei oo ollenkaan toi... Joku joulu. Onhan tää omenan makuinen, joo. Tää olisi voinut olla vaikka joku omena kaneli. Tää on vaan omenan makuinen virvoitusjuoma. Ja sit taas lukee, että tää on jouluomena. Mitäs me otetaan seuraavaksi? Mitä noi oli? Sande piparkakku valkosuklaa konvehti ja panna. Ja toi näyttää tosi lupaavalta. Yksi karkki sulle, koska oli tosi hyvä tyttö tällä vuodessa. Niin nää on isoja! Ihan kun mä olisin jo maistanut jotain valkosuklaa piparkakku suklaata. Mä annan näille 5/5. Samaan aikaan kun mun sisäinen ääni huutaa 1/5. Mitä? Nää on hyviä, mutta niin kuin mun mielestä joulukarkkien on oltava sellaisia, että sä pystyisit syömään kokonaisen paketin. Näitä mä en todellakaan pysty syömään kokonaisen paketin. Jotenkin liian. Ne on hyviä, mutta ne oli tosi imeliä ja... Joten I'm sorry.
for everyone who really likes them, but they are not my favorite. 4.5 kautta. Joo, Liisa. Mä saan valita seuraavaksi. Okei. Okay. Ja koska toi äskenen oli mun mielestä niin floppi ja Elu siitä tykkäs niin paljon, niin otetaan asia, josta mä oon satavarma, että mä tuun tykkäämään, mut Elu ei. Tryppelit. Tää on jälleen sellainen herkku, josta lapset ei tykkää ja sit kun alkaa tulla ikkää lisää ja selkäkipuja, niin se on merkki siitä, että tryffelitkin maistuu. Siis kyllä mä tykkään tryffelissä, siis mä pystyn syö niitä, mutta ei oo lemppari. Mä kutsun ihanalle, nää on tosiaan vadelma tryffelit. Siis mä tykkään tästä. Mä en odottanut, että tää on niin hyvää. 4/5. Sama. Okei, sä saat valita. Ulala, nyt on hieno karkki. Hieno karkki. Nää on niinku... jotain. Jotain. Mix of chocolates with fillings. I'm gonna take this and this. Mä oon maistanut näistä jo tätä pistachio-makua ja sitten tätä almond-makua. Mä oon jo maistanut tota. Ja mä voin sanoa, että mä en tykkänyt niitä. Tykkänyt? Tää ei oo tosi hyvä. Tuoksuu suklaalle. Wow! Tää tuoksuu suklaalle. 10/5. Can we stop with chocolate? Mulla alkaa yksi olla jo huono olo tästä suklaan määrästä. Huono. Saanko mä olla tekemättä tätä? Mä tiedän, että nää karkit on hyviä. Miksi mun pitäis maistaa ja kiduttaa itteeni? Nam. Nam nam nam. Nami nami nam. Haluaisin oikeesti syödä noin kaikki. Joo. Maistaa. Eli nämä on tosi hyviä. Mä tykkään näistä. Ja sä jaksat. Chocolate monster. Haluaisin syödä vielä kolmannen. Tässä mä en tykkänyt. Tästä mä en tykkänyt. En tykännyt. Eikä tykkänyt. Mulla on kuumaa. Tää on tosi kuumaa. Onks tän tarkka? On. Et. Not satisfying. Aina. Olkoot vaikka noin. Mä antaisin ehkä 4/5, koska nää on sinänsä ihan mielenkiintoisen makuisia. 3/5. Okei. Okay. Seuraavaksi uutuus. Vihreät kuulet. Patukka. Mä en tiedä, siis vihreät kuulet on aliarvostettuja. Tyypit vaan vihaa niitä. Mm. No hyvii. Mm. Tää näyttää ihan Jim-patukalta. Tää on mun lempari. Jim oli joskus mun lempari, mutta ei nykyään. 100/5. 10,000,000/5. Miksi tää maistuu niin Julia karkeelle? Mä en sano yhtään herkku, mulla on sinne huono olo. Mullakin sanoilija. 4/5. Tää on ihan hyvää. Mut ei ole lemppari. Meillä on vielä vähän marmelaadia täällä. Tää näyttää banaanilta. Nää on tällaisia appelsiinimarmelaadeja. Suklaa kuorsekkoa. Very refreshing. Noi huijaa, sä ei oo oranssi. Meillä on tosiaan niinku näistä sama niinku brändi, mut niinku kirsikan maussa. Mut niinku nyt ei vaan jaksa. Niinku mä en usko, että tää tulee olemaan niin extraordinaari. Mä haluan maistaa näitä. Jälleen samaa sarjaa. Säde. Salty roasted corn maitosuklaa konvehteja. Mä oon siis kuullut näistä tosi hyvää palautetta. Ja tää kuulostaa siltä, että olisi tosi hyvää. Koska mä oon ainakin suolaisen makean ystävä. Aaaa, nyt sinne hyökkää. Sä oot tullut ilkeä lapsi. Tässä on sulle vaan yksi karkki. Okei. Kiitos.
Ne on muuten tosi hyviä. Mm. Mä tykkään tosta maissi-suola-vaatesuklaa-yhdistelmästä. Onks mä antanut millekään 5/5? En. 5/5! Minäkin olen aika 5/5. Hyvä. Tää on ehdottomasti paras. Tää voittas. Mutkö ei ole vielä maistettu kaikki, niin ei voida tuomita. Vikana on Dumlen tän vuoden. Onks nää uutuudet? Eli karpalon makuset Dumle-karkit. Mä muistan, kun oli piparkakun makuset Dumlet. Ne oli ihan hyviä. Mm. Mut rip mun hampaat. 4.5/5. 4.5. Ota ottaa pikkukua. Mä olin jo sanomassa, että mä en ole ihan varma, mihin me jäätiin, koska tää oli tosi eeppistä, mut nyt we are latautuneet. Me pidettiin sellainen tosi ihana ryhmävideopuhelu, jossa oli niinku me ja sitten meidän koko muu perhe ja meidän ukki. Eli mä sanoin Saaralle, että mä haluan, että hän maistaisi vielä näitä. Koska se on siitä maistaa. Joo. Eli nää on näitä, mistä mä puhuin, niinku, että nää on niinku sama kuin toi appelsiinin kirsikka. Nää maistuu joululle. No siihen mä annan varmaan 2/5. Paljon sä annat? Mä en vielä kokonaan juotu. Mua pelottaa mun hampaiden puolesta. Wuhuhuhuhuu! Miksi nenästä ulos? Joo! Mä oon pahoillani. Kaiken kaikkiaan mä sanoisin, että lemppari on edelleen nää. Mä en oo enää varma, että mikä on lemppari. Koska mua oksettaa. Tää. Joo. On sun lemppari, ole hyvä. Mut hei! Toivottavasti tällaisen älyttömän levottoman videon jälkeen teilläkin on vähän levoton mieli. Vähän. Se voi olla vähän levoton mieli, mutta ei se ole super levoton. Toivottavasti teillä ei ole niin paljon herkkuja, että teille ei olisi niin paha olo kuin mulla tällä hetkellä. Mut niin! Kiitoksia kovasti teidän seurastanne ja hei hei! Heippa! Oh.